Cause it's over. Yeah. Joo, meikäläinen on itse, ja oho, mä otin SS ja kaksi kappaletta. Mut hei, tervetuloa uuden videon pariin. Tänne me pelaillaan Skywars ja Hypixelissä, eikö niin, Karri? Joo. Eli tervetuloa Mindflex Hunger Gamesien pariin, ja tossa itseasiassa lähti just... Mä sain just aseen, että mä voin hillsmässä ihmisiä. Hei, mulla on sulla aseita. Joo, mulla on vaan tällainen kirves. Hei. Pakasko mulla taas? Ei. Ei lakannu. Missä oot? Mä oon täällä vähän vasemmalla. Miten? Semmosessa sitten. Iron chestplate! Mitä? Lol. Mä en tiedä, missä oot. Ai niitä ei Hypixel, tässä ei saa strengthia. Eli toi oli vähän turha. Au! Tuu midiin! Läski! Okei, mä tuun. Oh, hetkinen, tosta kartastahan näkee muuten, missä tiimi. Hei, Kari, nyt ei oo hyvä aika aloittaa katsoa sitä vitun karttaa, kun mä kuolen. Joo, mä juoksen samalla. Kari! Keskellä! En oo enää. Tuu keskelle! No, enää kun mä musotan leipään, niin ei kun ruokaa nyt. Sardin. Okei. Keskellä. Mä oon keskellä nyt. Onks sulla ase? On. On. Nää kaksi ihmistä. Juostaan pakoon. Onks lopit? Juostaan pakoon nyt. Paljon sulla HP? Pakoon. Mulla on 5 HP. No, mitä tässä nyt enää juostu pakoon? No, koska mulla ei oo HP. Okei, nyt pieksi. Joo, oli tosi paha. Ei boostaa he slardi. Toi jätkä ei saa ottaa... Mitä tää onkaan? Se ei saa juosta. Se ei saa hyppiä. Noin. Nice. Heitä mulle jotain. Ota siitä. Itse spetti. Tuossa on muuten näitä... Hei, mä tiedän, missä kiitos, täällä on... Mä tiedän, missä täällä on enchanting table. Ne on keskellä. Keskellä. Ei oo. On. Sataista vetoa. Onko? On. Niin näyttää mut olevankin. Vaikka sitä obsidian? Ei on se. Onks sulla arroja yhtään? Tai tikkuja höyheni? Tikkuja pelkästään. No, heidän. Tai tikku. No, mulla on yksi näitä flintteikin vaan. 136 blokkia, mennään tonne. Joo, mulla on yksi timantti. Sano jos löydät toisen. Koska se hetkinen, mulla on timantti. Ei, mulla on kaksi kultaa. Jos mä ottaisin sun kengät, mä oisin Ironfalli melkein. Nice. Tiedätkö sä olisin itse paremman chestpletin? Ai niin, sulla on vasta nahka. Vehtu. Veturi. Voi ihan veturikarri. Jossain täällä pitäisi olla tyyppi. Onkohan se tuolla ylhäällä? Voipi olla. 25 blokkeja, se on niinku tossa, jossa. Se on tossa ylhäällä. Mistä tänne pääsee? Oi, että poru! Hei, se on tuolla, mä näen se. Ai mäkin. Mä koitan päästä täällä. Mä löysin tai rappusit sinne. Onks sun tikkat vai rappusit? Pidä se siellä silleen, et se ei näe mua. Se näkee ehkä. Se ei nähny mua! Nice. Yes! Rekt. Nätti. Hei, mä saan arvoa vielä. Niin. Moi, Karri. Mä oon tässä vieressä. -92. Tonne päin. Sitten se toinen on. Minne päin? 193. Joo, se on tuon vasen ylös. Täällä. Just sinne. Okei. Okay. Onks varma, että sä saat kattoa nyt, koska se sun viimeinen ennustus tai se suunnistus... Ennustus, joo. Mä luin kortista teidän ennustuksia. Voitte lähettää jotain tietoa itestä nyt. Niin mä voin katsoa kortista tulevaisuuden. Eihän oo tänne päin. Pakko se olla täällä. Ei se on tänne. Aa, me mentiin vähän ohi. Me oltiin niin lähellä. Mentiin, joo. Me mentiin ihan vittu väärään suuntaan.
Tämä on oikea suunta. Mä kysyin sulta, että osaatko sä? Joo, joo. Kyllä osasin. Tosi hyvin osasin. 154 on takana päin, mutta ihan sun. Eiköhän se ole otettu jo. Ei välttämättä. Hetkinen, varmaan minä takas tänne. Minne? Sinne, missä me oltiin äsken. Me ollaan aika lähellä sitä. Ei, me mentiin ohjaa, joka oli sitten siitä. Täällä, suple. Joo, mennään, juoksi. Mitä? Näytä. Hei, ei mitään hätää. Haluatko sä timantti kypärän? Ole. Okei, me voidaan tehdä semmonen trade. Että heitä host, okay. Eikö aina mulla on. Niin, no niin, heitä sä tota, se kypärä mulla. Thanks. Sä saatte, heitä se kypärä mulla. Joo. Mennään, saat vähän vörtimmin itseäsi armorit. Joo, seuraava ihminen. 66 blokki tänne päin. No niin, sit piestä. Kari, okei, okay, valmis. Joo. Okei, ehkä lopun. 29 tänne. Se meni tässä ohi just, mä en nähnyt sitä. Tuolla kulta, puol joo. Kulta, puol chain. Me piästään tää kyllä ihan kevyesti. Juu. Eikö? Silloin käytännössä chain fullti. Käytännössä chain. Me ei enää oo kauheemmin. Ei oo enää yhtään tiimiä meidän lisäksi. Tää on melkein samalla skini kuin sulla. Tää on käytännössä voitto. Mä katsoin aluksi, että mä juoksen sun perässä. Hei tyyppi! No mä tapas. Älä me tuotta. Eikö mä ei mitään hätää. Miks sä? Okei, okay, no se idiootti tuli takas. Ai jaa! Mä en suomennu. Ai perse! Puhuupe! Puhuupe! Joo. Nätti. Ueta soppa. Ainakin tiedän, mikä tämän jakson nimi tulee olemaan. Joo. 93 tänne päin. Mä voin hoitaa tämän viimeisen. Ihan vaan koska video, okei? Okay. Joo. Ja tämän takia kannattaa lapset YouTubettaa. Saat kivoja etuja, kun kuvat. Au, pelästyn. Yes. Ihan hommaa. Jontukka! Jeke. Kiitti kun katsoitte tän videon, niin jos tykkäsitte, heittäkää ihmeessä tykkäys ja tilatkaa kanavia, jos ette ole sitä vielä tehnyt. Me nähdään seuraavassa videossa, se olisi siihen asti, ciao!